Ball of Cthulhun valmisteluvideo. No, sä saat päättää oikea vai vasen puoli, kun sä oot ekana alhaalla. Vasen. Okei. Okay. Nää. Jari? Mulla ois just lime. Eikö se cancelöikkää tätä? Ei se cancelaa. Sä tiiä, mä löytänyt nollaan, sä oot kuollut jo 2 kertaa. Ah, siinä se Helving Bobby. Miks? Se ranged damage on ainakin paljon pienempi. Siinä on 9 damagen ero. Joo. Miki sanoi, että se on niinku seuraava versio siitä, kukaan käytä missään tilanteessa. Wow. Flame Lash. Oh no, mä riitän! Mä en riitä. Yksi ainakin, minkä mä haluan löytää, on se... Light. Moi. Ei, se vie kuulokkeet! Okei, okay, se kompastu mun kuulokkeisiin. Tän takia suuttaa noin longattu. Nyt se tulee tänne mun huoneeseen syömään jotain kynttilää. What? Illaa, mistä vitusta sulla on kynttilä? No! Paha! Ei. Onno! Tähän tuli talo, mitä mä en voi... Oh! Nei! Sitä taloa ei voinut ylittää! Oh, siellä on 1000 HP. Ja B-buffel. Ja se demon on siinä. Ah, taas saitti. Saitti, no. Okay. Kato, kun heti kun me oltais menty tähän tappaloon, niin toi netti ois menny vahtuumaan siniseksi. Tää kyllä näyttää oudolta, kun se wall ei syö sua tällä hetkellä. Sä actually osaat olla oikein kaukana siitä. Osaat olla. se on yhä sun ongelma. Tää on kyllä, kunhan sä saat yritettyä noita hangreita tappettua, niin mä vaan keskityn tuon silmän ampumiseen koko ajan. No, ne on melkein kuollu. Okei, se ekon speed buffi. Mistä se jopa kerran, kun se rooros. Mä aina luulen, että se vaan pitää sitä randomista. Se niinku nää sen nopeentuu, kun se rooroo. Siksikö se siinä lopussa alkaa kunnolla niinku... Hyvin teikki. No me saatiin uusi kuide. Eli tänne... Mä se koittaa ampua silmiä, jos pystyt, niin on siis lovin pitiä. Niin, silmä on maailman kokeen target oli. Jee. Yeah. Onno. Oliko sulla ollut joku laki vai oliko sä muuta? Että se testaan taas eikä wormhole toimia. Se oli semmonen mun random freeze, mitä tapahtui kaikissa peleissä joskus. Tää se ei ollut laki juttu, oliko se vaan muista? Mä katsoinkin, että ei toi netti oo tummaisen, ja mä olin jo sille, että älä please sano, että se netti meni huonoksi ilman tummaisen. Sillä on enää 1000 HP about. Se on nopeampi kuin mä nytte. Nyt on kriittinen. Noni! Hop! I didn't get the bag. Ehkä. Nope. Eikö sitä saa, jos sä kuolla? Mm-hmm. Yo, DJ, put a nitty back to the record, baby, and give me this shit right now.